tässä Jami Kuparin häkkiradio täältä Turun Cageista. Mulla on Aleksi Nurminen, joka voitti Patrik Pietilän todella vauhdikkaassa ottelussa. Kerros vähän, miltä tuntui olla kehässä tai häkissä. Ei se, ihan hyvältä tuntui. Viime matsiin vähän jänskätti liikaa ja nyt mä lähdin sitten vähän ihan eri tavalla valmistautumaan tähän matsiin. Että ihan hyvältä tuntui, ei siinä mitään. Ei hirveästi jännittänyt. Vähän tuli ekas eräs kuokkaa, mutta ei se mitään, ihan hyvin se meni. Joo, pitikin siitä kysyä tosissaan, että Pietilä aloitti tosi kovin ton matsia tosi vauhdikkaasti. Mutta sitten tuntui, että kaveri vähän niin kuin kaasutti siinä, niin sä aloit sitten hallitsemaan matsia. Toinen erä olikin semmoista yhtä lukotusjuhlaa. Kerros vähän siitä toisesta erästä. No se, eka erän pohjalta lähdin vetämään siinä, että tulirinta oli sanonut ennen matsia, että kaveri lähtee todennäköisesti aika kovaa päälle. Ja ajattelin, että mä lähden sitten yrittämään matos viemään sitä matsia toisessa erässä. Ja kyllähän se pystyskin olisi aluksi vähän aikaa, mutta ajattelin, että olin kattonut se Rasulia vastaan sen viime matsin ja tiesin, että se on niin scramble-tilanteessa vähän huono ja saattaa sippaa, niin niillä ajattelin sitten lähteä ratkaisemaan matsia. Nyt siellä oli todella mahtavasti, täytyy nostaa esille, että yleisö, että sulla oli oikein fani yleisö siellä, niin kuinka paljon se antoi virtaa ja voimaa? Kyllähän se antoi tosi paljon, että sen takia me lähdettiin tekemään juttua, lähdettiin hommaan, että bussi tulee riksusta tänne Turkuun, että kun tiesi, että se auttaa tosi paljon ja kuitenkin haluan niillekin elämyksiä, urheiluelämyksiä, niin on se kiva, että tollainen ryhmä tulee kannattaa. Onko sä ehtinyt ja suunnitella tulevaisuutta, että mitä sun mielessä? No en mä nyt hirveästi muuta kuin visualisoinut omassa päässä juttuja, mutta todennäköisesti lähdetään ottaa mahdollisimman paljon kovia matseja Cageissa tai jossain muussa hyvässä suomalaisessa organisaatiossa ja siitä pikkuhiljaa Eurooppaa ja katsoa sitten mihin ura vie. Aleksi Nurminen,